Meditaatio sinulle rakkaan esineesi kanssa. Tämä ohjattu harjoitus auttaa sinua keskittämään huomiosi pois kehostasi ja antamalla mielellesi luvan syventyä ajattelemaan kehosi ulkopuolista asiaa, rentoutumaan ja olemaan kiinni hetkessä. Valitse sinulle tärkeä vaate tai esine. Esine, johon sinulla liittyy muistoja. Asetu istumaan mukavasti tuolin päälle ja anna silmien sulkeutua. Tunnustele esinettä. Anna itsellesi lupa irrottautua hetkeksi kaikesta muusta tekemisestä ja keskittyä tähän harjoitukseen. Mieti mieleesi ensimmäisenä tulevia muistoja, joita esineeseen liittyy. Mieti, missä ensimmäisen kerran näit esineen. Miltä esine näytti? Miltä esine tuntui? Mitä ajattelit, kun näit esineen? Miten sait esineen? Minkä värinen se on? Mitä yksityiskohtia siinä on? Tunnustele sitä käsilläsi. Mitä yksityiskohtia voit erottaa? Miltä esine tuntuu ihoasi vasten? Mitä muistoja sinulle siitä tulee? Tunnustele esinettä lisää. Mieti, mitä materiaaleja sen valmistamiseen on käytetty? Miten näitä materiaaleja on valmistettu? Onko niitä kasvatettu? Ovatko kasvit vaatineet kastelua? Onko niistä pidetty huolta? Millainen ihminen on mahtanut huolehtia niistä? Mitä hän on ajatellut? Mitä hän on toivonut tai ajatellut? Miten kasveista on pidetty huolta? Miten valmistusmateriaalit on kerätty? Kuka materiaalit on kerännyt? Minkälainen ihminen hän on voinut olla? Minkä ikäinen? Mistä kotoisin? Mitä hän on kerätessään mahtanut ajatella? Miten esine on valmistettu? Kuka sen on valmistanut? Millainen hän on voinut olla? Onko valmistuksessa käytetty minkälaisia laitteita? Mitä materiaaleille mahtaa olla tehty, jotta niitä on voitu käyttää esineesi valmistamiseen? Kuka esineen on pakannut? Onko hän itse vienyt paketin tehtaalta? Kuka esineen on ottanut vastaan? Kuka on kuljettanut sitä? Onko esine matkustanut lentokoneella? Onko esine matkustanut laivalla? Miten esine on päätynyt sinne? Mistä esineen löysit? Tunnustele vielä kerran esinettä. Mieti, mitä kaikkia iloa ja hyötyä sinulla on sitä ollut. Mieti, kuinka moni ihminen on ollut mukana valmistamassa ja toimittamassa esinettä. Nyt siitä esineestä on iloa sinulle. Jos haluat vahvistaa tätä hyväksymistäsi, voi sanoa hiljaa mielessäsi 3 kyllä-sanaa. Voit sanoa ensin, kyllä, esine on minun. Sano sitten, kyllä, saan olla rauhassa juuri tässä hetkessä. Sano lopuksi 3. kyllä-sana. Kyllä, päätän hyväksyä kaikki ajatukseni nyt ja aina, vaikka en pitäisikään kaikista ajatuksistani. Sitten kun olet tehnyt kaiken tämän, lähde laajentamaan tietoisuutta kohti omaa kehoasi ja esinettä ja miltä tuntuu pitää esineestä kiinni. Laajenna huomiotasi myös tuolin ympärillä olevaan tyhjään tilaan
ja vähitellen myös huoneeseen, jossa nyt olet. Valmistaudu avaamaan rauhallisesti silmiäsi ja kun avaat silmät, kohdista katsetta ulospäin. Tunnet, että olet täysin palautunut tähän hetkeen. Kiitos.